Vaalivoiton jälkeen vihreät on matkalla hallituspuolueeksi. Tällä matkalla me tarvitaan hyvää sisäistä keskustelukulttuuria ja aivan timanttisia poliittisia linjoja. Minä olen Antti Joki-Poikola, olen hakemassa Valtun puheenjohtajaksi, koska mä haluan tuoda mun yhteistyötaidot ja energian ja kyvykkyydet koko tämän puolueen hyväksi. Valtun puheenjohtajana mä auttaisin meitä paremmin tuntemaan toisemme ja toistemme ajatukset, koska vihreissä on ihan valtavaa rikkautta, moninaisuutta ja ajattelua eri yhdistyksissä. Sen lisäksi mä veisin eteenpäin muutoksia, pieniä parannuksia ohjelmatyöprosessiin niin, että siihen osallistuminen on helpompaa ja palkitsevampaa vapaaehtoisille. Ja ehkä kaikkein tärkeimpänä mä haluaisin auttaa meidän yhdistyksiä, aktiiveja, puolueen eri toimielimiä yhä paremmin tuntemaan toisensa ja kommunikoimaan keskenään niin, että me voidaan mennä yhtenä joukkueena kohti eduskuntavaalivoittoa. Tervetuloa minun tukiryhmääni. Nähdään puoluekokouksessa Hämeenlinnassa.